Golf on siitä hieno laji, että se yhdistää ihmisiä ja tuo elämänmittaisia ystäviä. Tänään mulla on vieraana golfvalmentaja Stenna Westerlund. Kiitos kutsusta, kiva olla täällä tänään. Joo. Stenna, me ollaan tunnettu 10-vuotiaasta, treenattu, kisailtu yhdessä Espoon golfseurassa. Ja musta tuli kilpapelaaja ja susta golfvalmentaja. Joo, mä oon tosiaankin viimeiset 10 vuotta ollut Mastergolfissa töissä ja mä innostun siitä ja tykkään siitä tosi paljon. Mun mielestä on ihana tehdä pelaajien kanssa yhteistyötä ja auttaa heitä kehittymään pelaajina huolimatta millä tasolla pelaa ja löytämään oman potentiaalinsa. Mikä on sellainen yleisin asia, mitä naisgolfarit toivoo omaan peliinsä, omaan swingiinsä? No, kyllä mä törmään usein siihen, että naiset haluaa suorempia lyöntejä ja nimenomaan tehoa siihen lyöntiin. Joo. Hei, tuohon me voitaisiin vähän tarttuukin tuohon tehoon. Voitaisiko me tehdä muutamat ehkä harjoitteet, mitkä sitä tehoa siihen swingiin voisi tuoda? Hei, kuulostaa hyvältä. Lähdetään treenaamaan. Nyt meillä on tässä harjanvarsi, maila ja suuntatikku. Näytähän nyt, että miten näillä saisi vauhtia ja tehoa swingiin. Okei, lähdetään hei katsoa. Yksi ihan loistava treeni, millä me saadaan mailan päähän nopeutta ja jotta me saadaan tehoa, meidän pitää käyttää kehoa tehokkaammin ja voimakkaammin, saada kunnon kierrot. Niin käytetään ensiksi tätä tikkua. Tehdään näin, me jotka lyödään oikealta puolelta, niin otetaan vasemmalla kädellä kiinni. Oikea käsi ottaa vasemman käden tuosta käsivarresta kiinni ja tästä lähdetään swingaamaan. Ja tavoite on, että me saadaan semmoinen piuhahtava ääni kuulumaan täällä osuman jälkeen. Helposti, jos swing ei ole niin tehokas, mitä voisi olla, niin se ääni kuuluu täällä ennen osumahetkeä. Ja silloin me ei saada sitä meidän potentiaalia kyllä käyttöön. Joo. Ja sama jutu voi tehdä varmaan mailalla, ehdottomasti. Niin? Mailan kanssa, maila toisinpäin käteen. Ja ihan sama juttu. Kropasta vahva liike ja sama ajatus, viuhahdus tuolla keho edessä. Joo, se ääni on vähän kivempi kyllä tällä. Ehdottomasti. Joo. Sitten jos haluaa vielä vähän tehoa, niin toi harjanvarsi, mikä sulla on tossa, niin se olisi ihan loistava. Joo. Saa vähän vastusta lisää. Annas mä kokeilen muuta. Tällä. Tää on vähän pidempi, joten haastavampi swingata. Kokeile. Arvasin tonne. Mä mittailin vähän, että se osuu. Ei. Tarvitaan vähän enemmän tilaa, eli huomioi pelikaveri ilman muuta. Ja kyllä. Näitä treenejä voi vielä käyttää ilman muuta reintsillä lämmittelynä ennen kierrosta ykköstiillä tai ihan harjoituksen sisällä keskellä hakea tuntumaa ja herätellä kroppaa. Joo, kyllä. Olisiko sulla, Stenna, vielä joku yksi treeni siitä, että miten se lantio ja ne toimis swingissä paremmin ja saisi jalat käyttöön? Ehdottomasti voitaisiin hakea vähän sitä voimantunnetta sieltä kropasta ja lantiosta ja keskivartalosta, niin otetaan kuntopallo mukaan. Mä usein työssäni törmään siihen, kun käytän näitä paljon. Pelaaja lähtee hakemaan voimaa ja tehoa paljon käsistä ja kroppa pysähtyy. Niin tuu Mini kokeilemaan, mitä jos sä otat kehoa vähän enemmän mukaan, niin katsotaan mitä tapahtuu. Joo. Tosiaan monesti huomaa, että ihmiset ei osaa käyttää ehkä sitä lantioa ja ottaa koko kroppaa mukaan. Ja monesti huomaa, että se kropan liike pysähtyy totaalisesti. Hei Minni, kokeile seuraavaksi heittoa, missä käytät lantiota paremmin, kierry enemmän keskivartalosta, ota voima jaloista ja maasta. Kokeile, huomaatko eron? Jo tässä itse asiassa mun sellainen hyvä tunne on aina, että nämä on vielä täällä lantion niinku keskellä, tämän kehon sisällä. Eli jos kroppa olisi pysähtynyt, niin se on niinku ulkopuolella. Eli se yhteys säilyy tänne kehoon. Kyllä. Eikö se ole aika vahva tunne? Se on tosi vahva. Loistavaa. Yes. Toi tuntui hyvältä. Loistavaa. Joo. Hei, kiitos Stenna, kun olit vieraana. Kiitos Minni. Ja me toivotetaan kaikille tehoa swingiin ja treeni-iloa. Yes. Moi. Moi.